No moi! Arvatkaas, missä me nyt ollaan, tai missä mä olen. Tää on Mindcrackin FTP, eli Feed the Beast, modipaketti, systeemi, hässäkkä. Ja mä ajattelin ruveta tutustumaan, että mitä kaikkea täältä löytyykään. Katsokaa, miten loistava spawnipaikka mulla on. Kylä heti vieressä. Aivan upeeta. Mä en ole koskaan aikaisemmin pelannut Feed the Beastia, enkä näitä tekittejä tai muita vastaavia. Mä oon jonkun verran katsonut joitain videoita tästä kyllä, mutta suoraan sanottuna mä oon täysin hukassa tämän suhteen. Mä ajattelin, että mä... No, ensi alkuun tutustun just tähän, että mitä hittoa kaikkea täältä löytyykään. Ja mä justiin näin, että tuolla on minimappi ja siellä on tommosia creeperi-ikoneita. Toivottavasti ne ei tarkoita sitä, että siellä on creepereitä. En tiedä. Niin. Mä tiedän, että tässä voi tehdä vaikka mitä. En mä edes tiedä kaikkea, mitä tässä voi tehdä. Mutta mä ryhdyn pikkuhiljaa tutustumaan tähän pakettiin ja katsotaan, mitä kaikkea saadaan aikaiseksi. Mua hieman kiehtoo ne semmoset jotkut kilpikonnat, mitä voi ohjelmoida jollain tavalla, mutta siihen menee varmaan aika kauan, että me semmoselle tasolle päästään tämän paketin suhteen, että pystytään semmosia asioita tekemään. Mä olen täällä tosiaan yksin. Ajattelin, että ainakin ensin alkuun on yksin tässä ja sitten mun pitää katsoa, että otanko mä joitain ihmisiä tähän mukaan, mutta sen näkee sitten esimerkiksi kuuriksen tai jonkun. En tiedä vielä. Hei kyläläinen. Ei mulla ole emeraldeja. Mitäs on näitä tämmösiä? Tää on kyllä hyödyinen juttu. Näkee niinku kaikki, että miten jotain asioita tehdään. Mitäs täältä kylistä löytyy? Hei, miksi sua on... Onks sä niinku semmonen mehiläisten pitäjätyyppi? Joo, eli täällä on näitä mehiläisiä. Mä oon kuullut näistä, mutta mä en tiedä vielä yhtään, mitä niillä voi tehdä, tai yhtään mitään suoraan sanottuna tiedä mistään jätkän vertaa. Tuolla on koira. Päästinkö hyvään paikkaan? Täältä saadaan ruokaa heti alkuunsa ja kaikkea. Mä luulen, että mä muutan asumaan tähän ihan kylän lähelle, niin täällä on farmit ja... Kaikki on valmiina, niin turhaa lähteä mihinkään kauemmaksi. Miksi mennä merta edemmäs kalaan? Jos teillä on jotain ajatuksia siitä, että mitä kaikkea mun pitäisi kokeilla tässä, niin kertokaa. Kuten sanoin, niin mistään en tiedä vielä mitään. Hyvin pieni maja. Tää on varmaan vessa. Ja niin. Katsotaan, mitä kaikkea me saadaan aikaan. Mä haluaisin rakentaa jonkun semmoisen kylän tapaisen jutun tänne, että näihin joihinkin taloihin ei ole ovia. Katsokaa nyt. No tuolla. No ei siellä kuitenkaan mitään. Tolla tyypillä on varmaan vähän vaikeuksia päästä kotiinsa. Mä autan sua, jätkä. Miten sä sinne oot joutunut? Ihan raukka. Kädet puuskassa vaan siinä. Menetkö pois edestä? No eipä täälläkään ollut mitään. Älä nyt sulje ovea mun nenäni edessä. Joo. Tässä on joku jänne juttu. Mikähän tää on? Katsotaan, tehdään
nämä perinteiset Minecraftin aloitustyökalut, puuhakut ja sen sellaiset. Mä tein paljon tikkuja, tiedän. Tein sen tarkoituksella. Meidän pitää hankkia kiveä. Käydään kaivaa tuonne vuoreen vähän. Ja täällä oli lisää peltoa. Mä en haluaisi hankkia näitä puutyökaluja sen enempää kuin pakko, joten otetaan vähän kiveä tästä. Paljon soraa tässä. Mä en tiedä, onko tässä modipaketissa jotain semmoista, mikä vaikuttaa siihen, että minkälainen maailma generoituu. Että jos toi ei olekaan sattumaa, että satuin spoonaamaan kylän viereen. En tiedä. Mutta tossa on mun siidini joka tapauksessa, jos haluatte sen tietää. Okei. Onko toi öljyä tai jotain semmoista? Ehkä. Noin, tehdään kunnon hakku. Mä muistaakseni laitoin tämän hardille, joten sikäli pitäisi olla ainakin tarpeeksi vaikeaa. Jaa. Mulla alkaa olla nälkäkin. Syödään porkkanaa. Ja tehdään uuni. Noin. Ja nyt kokeillaan, onko tää joku, mikä hajoaako se. Mua pelottaa, että se hajoaa, koska siinä kestää noin kauan. En mä halua hajottaa sitä vielä, jos se onkin joku jänne juttu. Mulla on... Okei. Nää näyttää mielenkiintoisilta, niitä voi tarvita. Mulla on tekstuurina tuo Spaxin Pure PD Craft, tai mikä se onkaan nimeltään. Se perinteinen, mitä kaikki aina käyttää. Onks toi hiiltä? Ei se kyllä näytä hiileltä. Tippukaa. Ei se voi hiiltä olla. Onko se jotain, mitä mä tarvin? Oil sands. Otetaan se nyt talteen, jos se on jotain mielenkiintoista. Mä varmaan kerään ihan täysin... Ei vitsi. Tuolla on tommonen temppeli. Tää on kyllä ihan paras spooni ikinä. Mennään kattoon. Sen mä tiedän, että siellä on semmosia ansoja. Mä en halua laukasta semmoista. Joo. Kaivetaan tästä. Tää on varmaan turvallinen paikka. Aikamoista tuuria mulla kyllä. Missä se nyt on? Hukkasinko mä sen jo? Tuolla. Okei. Kaivetaan vähän syvemmälle. Olisi tietysti voinut hankkia soihtuja ennen tänne tuloa, mutta pakkohan tää nyt on mennä hakemaan. Mä varmaan oon ihan liian turhankin varovainen tässä, mutta mä en koskaan aikaisemmin itse kattonut tämmöiseen temppeliin. No niin! Pronssibootsit ja kaikkea. Kai mä voin hajottaa ton näköjään. Mä saan niinku heti kaikki mahdolliset ihanat tarvikkeet tästä heti alkuunsa. Ja hakataas nääkin. Kirves on vissiin paras työkalu arkkuihin.
Sori, jos täällä on pimeää, en mahda mitään. Wow. Pöör kuuluu siellä. Onneksi nämä dynamiitit ei nykyään enää räjähdä tolleen lyömällä. Missä päin sä oot? Okei, sieltä tuli valoa. Mikä hitto toi on? Kvartsikristallia. Okei. Mä yritän löytää sen pyörän luolan tässä. Se kuuluu jostain kauempaa nyt. Mihin katosit pyörä? Ne, jotka ei ole katsoneet mun Minecraftin Alkeet-sarjaa, niin siellä siis me kutsutaan zombeja pyöräksi. Hui, mä säikäin tätä kävelyääntä. Mä nyt menen pois täältä, ja koska mä en halua menettää näitä mun ihania kamoja. Tullaan tänne uudestaan joskus. Mitä tää aine on? Onko se vaan villaa? On. Haetaan se joskus. Ai, täällä on yö. Okei, eli noi loistaa valoa. Mä voisin tietysti ottaa siitä sitä villaa ja mä voisin tehdä sängyn. Se onkin hyvä idea. Pääsee... Ui, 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 ui! Jep. Meinasin siis sanoa, että pääsee nukkumaan. Löydetäänkö me takaisin sinne kylään? Missä päin se oli? Mä luulen, että se oli jossain täällä päin. Noi kaikki jutut loistaa valoa. Tuollahan se onkin. Moi possu. Mä tuun tappamaan teidät myöhemmin, kuin mä nyt just ehdin. Hei, hiiltä. Onko ihan paras spooni ikinä? Mä oon ainakin sitä mieltä. Onko teillä ollut parempia? Mä en tiedä näistä niin hirveesti. Mä tiedän, että on jotain semmosia erikoisia workbenchejä, crafting tableita, mitä kannattaa tehdä. Mutta en mä muista pätkääkään, miten niitä tehtiin. Mitä mä en tarvi? No, en mä tota tarvi. Tätä hiilitalteen. Mutta katsotaan, mitä me keksitään. Apua, onko täällä joku zombi yrittämässä talon sisälle? Tietysti. Et tapa mua. Kavereita. Apua. Creeperin kuulin. Tää on vaarallista heti alkuunsa. Mihin menit pöörä? Siellä on se creeperi. Ei, ei, ei. Apua. Ei! Et sä saa hajottaa näiden taloja. Noin. Huh. Aika rankkaa tää elämä. Eihän mulla mitään crafting tablea enää oo, kun se on siellä jossain ulkona, joten... Menit sitten justiin siihen kohtaan, mihin mä olisin halunnut iskeä tuon. Tehdään se sänky. Villa siihen päälle. Ja isketään se tuohon.
Rankka ensimmäinen päivä. Joo, mutta tämä ensimmäinen jakso oli varmaan tässä. Nähdään seuraavalla kerralla, kun mä selviän tästä hämähäkistä itse. Noin. Moi moi!